Vankeusaikamahdollisuutena hanketta on alettu valmistelemaan jo useampi vuosi sitten, koska rikosseuraamusalalla on todettu jo aikoja sitten, että rikostaustaiset ovat monesti lähtökohdiltaankin heikommassa asemassa olevia. Rikostaustaisilla on usein ylisukupolvista syrjäytymistä ja sitä kautta se vaikuttaa myös siihen, että ehkä koulutuksen hankkiminen on hankalampaa ja myös asettautuminen sitten työmarkkinoilla niin ei käy niin helposti sitten ehkä kuin kaikilla muilla. Ja rangaistusajan jälkeen yhteiskuntaan integroitumisessa on suuria haasteita. Sen vuoksi Rikosseuraamuslaitos lähti valmistelemaan tällaista hanketta, jossa lähdettäisiin kehittämään viranomaisyhteistyötä, työllistymistä edistävän monialaisen yhteispalvelun kanssa, jotta rangaistuksen jälkeen rikostaustaisilla olisi helpompi saada palveluita ja näin ollen poistettaisiin niitä esteitä kuntoutumisen tieltä. Ja samanaikaisesti, kun Rikosseuraamuslaitos valmisteli tätä hanketta, samanaikaisesti myös muut toimijat halusivat lähteä parantamaan rikostaustaisten asemaa yhteiskunnassa ja kuntouttamaan rikostaustaisia. Ja me haettiin toisistamme tietämättä sosiaali- ja terveysministeriöltä rahoitusta. Sosiaali- ja terveysministeriö toi meidät yhteen ja sanoi, että te saatte paremman lopputuloksen, mikäli teette sen yhteistyössä. Ja näin syntyi tällainen monialainen yhteishanke nimeltään Vankeusaikamahdollisuutena. Hankkeen kokonaistavoitteena on rikostaustaisten osallisuuden ja työllisyyden lisääminen, mutta jokaisella osahankkeella on myös omia erityistavoitteitansa. Rikosseuraamuslaitoksen osahankkeessa on erityistavoitteena tämän viranomaisyhteistyön kehittäminen työllisyyttä edistävän monialaisen yhteispalvelun eli TYP-verkoston kanssa. Sekä kaksi meidän työntekijää keskittyy erityisesti eri kieli- ja kulttuuritaustaisten asiakkaiden kanssa työskentelyyn ja sitä kautta monikulttuurisen työn kehittämiseen. No, Rikosseuraamuslaitoksen rooli tässä hankkeessa on olla tämän kokonaishankkeen koordinaattori. Muita toimijoita tässä hankkeessa on Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen vankiterveydenhuolto, kuntoutussäätiö, Helsingin Diakonissa laitoksen vammaispalvelut ja sitten on tällainen järjestö kuin Viadia ry. Järjestöillä on merkittävä rooli rikostaustaisten kuntouttamisessa, koska järjestöllä on mahdollisuus aloittaa se yhteistyö rangaistusaikana, mutta myös elää sitä arkea siellä siviilissä. Usein se vapautumisen vaihe tai rangaistuksen päättymisen vaihe on sellainen aika haasteellinen nivelvaihe rikostaustaisen elämässä. Monesti rangaistusaikana tapahtuu paljon hyviä asioita. Siellä ehditään vankeusaikana kuntoutua, koska siellä on säännöllinen päivärytmi, päihteiden käyttö katkeaa, usein on voinut ehkä osallistua johonkin koulutukseen tai työntekoon siellä vankeusaikana, jolloin se toimintakyky on kohentunut rangaistusaikana. Ja mä toivoisin, että se vapautumisen vaihe tapahtuisi sillä tavalla, että se kuntoutus ja toiminta jatkuisi katkeamattomana. Erityisesti mä toivon, että sitten kun hanke on ohi, niin me olemme löytäneet jotain sellaisia toimintamalleja, että me voimme kuntouttaa rikostaustaisia asiakkaita siten, että siellä ei ainakaan palveluiden järjestäminen jää esteeksi. Yhteiskuntaan takaisin palaaminen rangaistuksen jälkeen olisi helpompaa ja sitä kautta muutoksen toteuttaminen rikostaustaisen elämässä olisi yksinkertaisempaa. No mun mielestä on ollut hienointa olla mahdollistamassa sitä yhteistyötä eri toimijoiden välillä, eli on ollut todella upeaa, että niin kunnan, järjestöjen ja valtion edustajat, mutta myös asiakkaat ja kokemusasiantuntijat ovat lähteneet yhteistyöhön ja tulleet saman pöydän ääreen.